Tervetuloa Atlas-kanavalle. Tällä kertaa meillä on vieraana juuri nimitetty General Manager Mika Laaksonen. Tervetuloa. Kiitos. Mitä tarkoittaa General Manager Atlas Vantaalla? Atlas Vantaa lähti syksyllä hakemaan uutta formaattia miesten edustusjoukkojen tulevaisuudelle. Kotikyläkundin aika oli ohi. Piti keksiä jotain uutta, joten perustimme ohjausryhmän, joka mietti koko toiminnan uudelta pohjalta ja tätä operatiivista toimintaa lähtee GM toteuttaa. Mitä GM tällä hetkellä tekee? Tällä hetkellä on voimakkaammin esillä pelaajarungon rakentaminen ja uusien pelaajien skauttaaminen ja tähän satsataan nyt voimakkaammin tällä hetkellä. Onko jotain konkreettista kerrottavaa siitä? No itse asiassa huomenna lähdetään valmennuksen kanssa Eurooppaan pienelle matkalle katsomaan ja kuvaamaan ja keskustelemaan tuommoisia kiinnostavia pelaajia. Osaatko kertoa, mitä muuta tällä hetkellä tapahtuu taustoissa? Meillä on, niin kuin sanoin, tämä ohjausryhmä, joka koordinoi toimintaa, niin tekee voimakasta duunia sillä, että me saadaan erinomaiset olosuhteet, resurssit ja finanssit tukemaan Atlaksen edustusjoukkueen toimintaa ihan uudessa mittakaavassa. Meillä on 5 vuoden projekti ja siinä on niin kuin isot käyrät ylöspäin. Mikä tulee muuttumaan oleellisesti ensi kautta? Tärkeintä on tehdä vähän pesäeroa vanhaan. Valmennus mietitään uusiksi. Meiltä tulee uudet valmennusresurssit. Kaikki otetaan huomioon. Maalivahtivalmennus, fysiovalmennus, videovalmennus, paikkakohtainen valmennus. Se on tärkeää. Plus yhteistyökumppanien kanssa tehdään voimakkaasti duunia. Yleisölle ehkä näkyvin pointti on tämä, että siirrytään käyttämään Energia-areenaa ottelupaikkana ja se tulee olemaan niin kuin iso juttu meidän toiminnassa. Satsataan voimakkaasti näihin pelaajiin, joista mainittiin, eli lähdemme katsomaan ulkomailta 2-3 todellista vahvistusta, jotka sopii niin kuin joukkueen profiiliin ja jotka kotiutuu Vantaalle ja Suomeen. Myöskin Suomesta niin kuin katsotaan vähintään samanmoista määrää uusia pelaajia. Kyllä. Kommentoisitko hieman valmennusta? Tiimityöskentelyä, paljon resursseja on panostettu kai siihen myös. Joo, kyllä siis. Eli lähdetään siitä, että meillä on useampi resurssi siihen laitettuna. Meillä on niin kuin kokemusta ja useampi valmentaja. Ja näiden niin kuin monen resurssin kautta niin pyritään siihen, että valmennus on ihan uudella tasolla ensi kaudella. Mitä kaikkea sieltä voisi mainita? No siis meillä löytyy pelipaikkaa, videovalmennusta, maalivahtivalmennusta, eli nämä mitä mä mainitsin tuossa. Ja niillä pidetään huoli, että joka osa-alue kentällä on hallinnassa. Pelaaja, joka miettii, kotimainen tai ulkomainen, joka miettii, että miksi kannattaisi tulla Atlas Vantaalle ensi kaudeksi? No Vantaahan on hyvä paikka olla tässä Suomessa ja meillä on nyt tarkoitus tarjota sellainen joukkue, jossa olosuhteet, taustat, kaikki on siinä kunnossa, että voidaan rakentaa joukkue, joka menee ihan huipulle ja tämän projektin puitteissa myöskin toivottavasti päästään niin ulkomaan kentille mittailemaan. Eli joka urasta on kiinnostunut, niin tulee saamaan täältä niin kuin paikan, jossa on valmennus ja taustat ja toivottavasti jotain sellaista voitetta, josta voi kertoa sitten lasten lapsillekin. Viimeinen kysymys, mennään talouteen, se on hyvin kiinnostaa ihmisiä paljon. Voisitko kertoa jotain ensi kauden budjetista? Budjetti tulee olemaan vähintään 3-kertainen, toivottavasti 4-kertainen ja tällä pohjalla sitten vielä jatketaan niin kuin tulevatkin vuodet. Eli nyt on viimeisiä niin kuin tosi isolla sydämellä mukana tässä ja halutaan rakentaa niin kuin Vantaalla sellainen megastori, joka ylittää käsipallonkin rajat, että ei pelkästään käsipallopiireissä, vaan ihan urheilulajina Suomessa. Loistavaa. Kiitos Mika. Tämä tältä erää Atlas-kanavalta ja me palaamme taas jälleen asiaan.